No niin, ei muuta kuin kohti kummitustaloa sitten vaan. Tää näyttää taas oikein houkuttelevalta. Kai se on pakko. Jos vaikka kierretään tää ensin ympäri, että turvataan selusta. Ei helvetti. Ei, sinne ei pääse. Voi veitoo. Nyt tää lähti juokseen itsestään tää tyyppi. Sieltä tuli lyhty. Onks täällä tulta missään? Ei näy. Joo. Oh. Joo. Joo. Sitten on lähdy jää jumiin siihen. Ei ollut kaukana, että jäi jumiin. Ei, mitä mä pitää etsiä täällä? Mä pääsen mihinkään muualle. Nyt sitä soihtua siihen, onks mulla mitään täällä? Ei mulla oo mitään muuta kuin soihtu. Mutta ota se soihtunut sieltä kuitenkin. Kunhan tää on oikeesti jotain ota soihtu nappulaa. Siis mitä Jaa, no niin juu, justiinsa. Ihan kun ton näkis tosta noin. Oi hitto mikä peli. Hyvään paikkaan pistettä toi aivan, ei yhtään niinku huomaamattomampi. Ei mitään, kellariin sitten vaan. Ei vittu, tää näyttää kivalta. Ei muuta kuin sinne se. Ui saatana. Mikä paikka täällä nyt on? Joo, tää ei paljon näytä joltain sarjamurhaajan niinku kellarilta, missä on kidutuskammiota kaikki. Tai just sen näköinen paikka. Pitäisikö peliääniä pistää vähän lujemmalle huvikseen? Noniin, saadaan ilo irti tästä. Mutta nyt tää on ihan saatanan lujalla. Hyi helvetti, hyi helvetti. Joo, joo, tää on kiva paikka. Vittu noita ääniä. Juoda tommoset, saatana, vinkuu joku moottori saa. Täällä on joku ovi. Sekin on hyvin piilotettu tänne niinku. Hiipiiks tää jostain? Tästä. Apua. Joo, hienoa. En näe mitään. Mä en näe mitään. No niin, mitäs nää on? Mitä? Ai saatana. Siinä on jonkun näköinen kuristusvehje. Mikäs tää on? Hyi vittu. Kallon kutista. Mitäs tässä tehdään? Jos kiva laite tää. Mitä? Joo, en ota kyllä selkoa mitä tossa niinku. Hyi, venyttääks tää niinku. Ai saakeli, noi piikitkin vielä tossa. Tää on jotain tervejärkisen hommaa, juu. Tääkin näyttää oikein hyvältä. Ihana, tuntuu varmaan hyvältä istua tässä tuolissa. No tässä on sitten semmonen. Tää on tää mistä mä oon ottanut selkoa, että millä tavalla tää niinku kiduttaa tätä. Vittu nyt ääniä. Hiljaa. Shh. Siis hei nyt soihtu.
Soihtu. Mut saaks tähän jostain tulla tähän? Tää on hitto joo. Eikä. Onks mun nyt pakko? Mene nyt sitten tänne. Ei vittu. Tässä on tää kallonkutistaja. Hitto, kuka täällä on asunut täällä paikassa? Ai perse. Nyt hitto on täältä. Mikä puupolkka toi oli? Mihin se tulee? Ei, tota ei oo yhtään ahdistavaa vaikka. Siis voi... ei oo yhtään kivaa nyt. Tohon kun menis maata ja sitten joku... Oi hitto. Ei hitto, tääkin näyttää tosi hyvältä. Mä en uskalla liikkua. Mihin toi tappi tulee pystyyn? Eikäs tää? Hiljaa noi äänet on ihan perseestä. Otetaan se tappi täältä, koitetaan pistää se johonkin. Tappi. Mene. Siihen. Ei. Ai siellä on joku. Ihanaa. Se kiduttaa itteensä. Vittu. Toinen puupalikka. Mikä joku tällainen. No ei tää ainakaan tohon kuulu. Eikä toi tappikaan. Joo ei se ei siihen mene. Näihin kyllä on pakko sopia jotain. Mitä saatana? Häittekö te mitä siinä tapahtuu? Hyi Jeesuksen kevät. Ei kai tää vaan näytä näitä, miten tää laite toimii. Ja siinä kuvassa mun mielestä oli näitä puupalikoita. Nää tulee tähän. No mitä toi tossa nyt tekee toi palikka? Kun mä sain niitä 2, mitä se toinen tekee? Häh? Aika ilmeisesti siinä tulee vielä 3. Näyttäis vähän sieltä. Ei mitään mennä. Tää on sairasta. Ai hitto, tässä on tää vehje. No katsotaan, ei se keppi siihen. Satanan tappi siihen kulkkuun. Sitä ihmeestä mä tulin. Mä en näe mitään. Mitäs täällä on? Ihana pitkä käytä. Miksi mä menisin? Mut siinä on toi palikka, on pakko mennä tänne. Mä en uskalla kääntyä ympäri. Jes, ihana palikka. No mitäs täällä on? Hei, tässä on tää kypärä. Kypärä. Oi sä! Mikä? Kuka sä olet? Helvetin 16. Mikä saatana näin? Mut se näytti niinku siis ihan ihmiseltä, ettei se ollut niin paha, mutta hieman kun ilmestyt siihen tollain. Ei ollut yhtään kiva setä se. Tää näyttää sellaiset niinku kivan näköinen hierontatuoli. Vähän samannäköinen tuoli kuin tää, missä mä nyt istun tässä. Yhtä hyvä istua. Tää näyttää siltä, että tää menee tähän, kun tää on ihan samanlainen. Oi nyt se oli se saatana tohtori.
Ai hitto. Tonne noin vaan jalat väliä sit. Kiva. Hitto soi. Sattuu varmaan vähän. Mikä se ääni oli? Ai se meni kiinni se ovi. Toivottavasti mä keräsin sieltä kaikki, kun se tollain teki. Pistetään tähän vielä tää kolmas palikka kiinni. Mitäs siitä tapahtuu? Mitä? Ai jaa, tolleen juu, kato joo. Ai perkele, sekin mun varmaan tuntuu tosi ihanalta. Niin juu, se lyvänä tohon noin vitun palikoit ja sit jalat on siellä välissä. Namskuti nam nam.